niin, me ollaan täällä Azure Labsissa, niin kuin näkyy. Ja koska me halutaan nyt sitten tietää enempi tietoa tästä meidän tietokoneesta, niin me kirjoitetaan ihan vain että about your PC, ja me päästään käsiksi, että mikä täällä meillä on prosessorina, niin meillä on Intel Arc Xeon Platinumi. Sitten meiltä löytyy myöskin, että meillä on 16 GBtä täällä näin käytettävissä. Device ID, System Type, ja sitten meiltä löytyy tämä Windowsin käyttöjärjestelmä 11 Enterprise N. Ja koska me myöskin halutaan tietää sitten se, että paljonko meillä on käytetty tilaa ja mihinkä sitä on mennyt ja paljonko meillä on jäljellä, niin me löydetään se tosissaan täältä. Ja meillä on 76,9 GB käytettynä ja sitten 50,0 niin meillä on vapaana. Ja sitten tässä vähän näkyy, että mihinkä sitä on mennyt ja paljonko sitten on vielä tilaa missäkin paikassa jäljellä. Ja sitten me mentiin itse siihen näihin virtuaalikoneiden tekemiseen. Niin mä ihan tänne vaan kirjoitin hakuun ton Hyper-V-managerin. Ja se löytyi sitten täältä. Ja sitten täältä mä otin tämän vaan tämän new ja sitten ton virtual machine ja aloin sitten sitä työstää. Mä laitoin nimeksi tuonne VM1-Susanna tuohon ykköskoneeseen ja kakkoskoneeseen sitten ihan vaan VM2-Susanna. Ei ollut kauheasti mielikuvitusta käytöstä tällä kertaa. Laitoin sellaiset ja valitsin sinne koneeksi Generation 1. Määritin muistiksi 2048 MBtä. Ja valitsin verkoksi aluksi tietysti ton default switchin. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin kaiken tämän tehnyt, niin mä menin internettiin ja latasin sieltä ton Windowsin käyttöjärjestelmän, mikä näkyykin täällä työpöydällä. Ja sitten kun mä sen olin tehnyt, niin sitten mä menin tänne, painoin tästä oikeanpuolimmaisesta hiiren tuosta nappulasta ja sitten täältä settings ja täältä DVD drive. Ja sitten mä laitoin sen täältä näin Bruce ja lähdin latailemaan sitä no, kaikki meni aivan hyvin. Mä tein siinä vähän semmoisen kikkakolmosen, että koska mä en halunnut laittaa siihen tietokoneelle niin mun mitään omaa Microsoft-tiliäni, niin mä laitoin näistä koneista niin siksi aikaa, kun mä asensin sitä käyttöjärjestelmää, niin mä laitoin siitä pois internetin, niin sitten mä sain laitettua ne sinne silleesti, että asensin ne, että minulla ei ole internetyhteyttä, mikä teki sen, että se kävi paljon nopeammin ne kaikki asennukset ja just sit se, että mun ei tarvinnut ruveta vääntää sinne mitään mun omaa henkilökohtaista hässäkkää. Ja no sitten, katsotaan tämä VM1 on täällä. Joo, mä laitoin tähän käyttäjäksi, laitoin molempiin, niin mä laitoin toiseen Susanna mun nimeni ja sitten toiseen laitoin VM2 Susanna. Laitoin sellaiset nimet ja sitten mä lähdin tänne kommentokehotteelle. Mä laitan tälle, että ip config. Eipäs vaan. No voi hitsin pitsit. Config. Näin. Niin saadaan tietää, että mikä tämä meidän tietokoneen IP-osoite on. Ja mä hain sitten tuosta toisestakin koneesta, hain sen IP-osoitteen. Ja mä yritin tehdä sen pingin. Ja se ping ei vaan kerta kaikkiaan, se ei toiminut. Ja mä en tiedä, oliko se tarkoituksella tehty tämä tehtävä, että se ei kuulu toimia, että sitten joutuu miettimään, että mikä siinä olisi syynä. No, mä yritin sitten sammuttaa tietokoneet ja katsoa, varmistin, että ne molemmat kuuluu samaan internetyhteyteen, että niillä on sama netti.
No se ei ollut se ongelma, se netti. No sit kun mä huomasin, että se ei ole ongelma, niin sit mä menin tonne palomuuriin ja, ja mä sieltä palomuurista, niin mä menin sieltä sitten. Tässä mä nyt sanon tarkalleen, että mä valehtele hirveästi. Niin mä menin sieltä palomuuri ja verkon suojaus, sieltä lisäasetukset ja sitten sen jälkeen niin mä valitsin sen saapuvat säännöt ja mä etsin säännön, missä lukee että File and Printer Sharing, Echo Request ja mä otin sitten sieltä, klikkasin siitä ja sitten aina niin siellä oli niinku oikealla puolella niin Enable Rule, niin mä laitoin sitten jokaisen kohdan näin molemmista koneista ja sitten mä koitin uudestaan sitä pingiä, eikä se taaskaan niin toiminut. No mitäs mä sitten sen jälkeen? No sen jälkeenhän mä menin sitten tänne näin äh, virtuaalikoneelle ja sitten mä menin täältä näin Virtual Switchiin ja sitten Create Virtual Switch. Mä tein niin kuin loin uuden ton netin, mikä on täällä tää VM-netti. Ja mä koitin sitä ja laitoin internal ja kaikki tällaiset, niin se ei lähtenyt siltäkään toimimaan. No sit koska se ei toiminut, vaikka mä yritin oikeasti ihan kaikkeni, niin sit seuraavaksi mä menin eka tuohon VM1-koneelle ja sieltä ohjauspaneeliin, verkko- ja jakamiskeskus ja sitten mä muutin sovittimen asetuksia. Mä menin sieltä Ethernettiin, ominaisuudet IPv4 ja sitten klikkasin vielä ominaisuudet ja sitten mä käytin kiinteitä IPtä. Mä loin sinne ton, mikä siellä nyt sitten on näkyvillä tää 192.168.100.1. Ja sitten siihen tulikin tuohon noin sinne alas, niin tuli heti automaattisesti tämä numero. Ja sitten mä menin ja mä laitoin siihen toiseen koneeseen, tuohon VM2, niin mä laitoin tuon saman IP-osoitteen muuten, paitsi tietysti tänne loppuun laitoin tuon 2. Niin se toimi. Se lähti toimimaan ja sitten oli niihin yhteys. Mä en tiedä, oliko tämä tarkoituksella tehty näin haastavaksi, mutta tämä oli itse asiassa ihan kiva. Ihan kiva, että sai vähän rapsutella päätänsä ja hakea kaikkea. Ja no sitten tietysti, no, niin kuin täällä näkee tämä checkpointsi, niin kaikki toimii. Ja sen mä koitin siis ihan vaan sille, että mä laitoin täältä. Klikkaan tuolla oikeanpuolimmaisella hiiren napuskalla ja sitten täältä näen tämän checkpoint. Niin sitten se tulee. Kaikki toimii. Tämä toimi. Tämä toimii. Että tämä oli ihan kiva, vaikka meni vähän säätämiseksi, mutta nyt mulla on semmoinen tunne, että mä oon oppinut tosi paljon kaikkea. Et siinä mielessä tämä oli niinku tosi kiva. Tuli semmoinen onnistunut fiilis, niin sanotusti. Lisää tällaisia tehtäviä.